että kuuntaa illan viimeinen esityä lavalle J. Laitinen. Hyvä iltä. Olen J. Laitinen. Ihan ensimmäiseksi mulla on sanottavaa, mä en tiedä missä Mikko menee tai meidän ensimmäinen esiintyjä. Mä rupesin tossa miettimään, että J. Karjalaisesta rupesi puhumaan ja sen jälkeen JJ:stä. Sä kuitenkin vissi opiskelet yliopistossa ja jos sä lausut J. Karjalaisen JJ, niin kun he kyllä on pikkusen, niin pitäisikö mennä takas peruskouluun ja opetella niin nämä yhdet kirjaimet ehkä kerrallaan? Onks Tarjaa täällä jossain näkyy? Tarjakin on siellä. Mä rupesin tossa, kun kuuntelin noita sun juttuja, mä rupesin miettimään, mä kerran luin, kun sä rupesit puhua tosta lift-up-jutusta. Mä luin kerran lähes semmoisen jutun, tapahtui tuolla Jyväskylän keskussairaalassa. Mä en tiedä, mulla vaan tuli jotenkin Tarja mieleen tästä hommasta. Siellä oli semmoinen varttuneempi nainen, joka oli vähän elämänsä kyllästyneen oloinen siellä osastolla. Ja se lääkäri oli kierroksella, niin se oli kysynyt tämän rouva sitten lääkäriltä, että hei rakas herra tohtori, että missä se minun sydän sijaitsee? Lääkäri oli sitten ilmoittanut, että se on siinä vasemman rinnan alla. Ja seuraavana päivänä tosiaan tämä juttu, minkä mä luin lehdestä, niin oli, että keskussairaalassa joku varttunut rouva ampunut itseään polveen. Ei, osuko? Sitten mulle tuli tämmöinen yksi pikku anekdootti mieleen. Sä olit käynyt siellä jossain kylpylässä ilmeisesti, niin sä mainitsit, että ne tissit on yleensä sen naisten puolella. Mut sit kun tää meidän Oulun vahvistus menee niinku kylpylään, niin kyllä ne tissit on niinku siellä miesten puolella. Kiitti, anteeksi. Mut ei, in Finland we have this thing called vituutus. Mä oon vähän semmonen ihminen, että mua vähän niinku korpee tosi monesti, niinku tosi monet asiat. Jotenkin mulla on tässä niinku viime aikoina päällimmäiseksi noussut niinku Joensuu jotenkin. Onks tää ketään Joensuusta käsillä ylös? Miten sä pystyt elämään itseasiassa? Siis jo pelkästään niinku se kieli. Joensuun kieli. Siis tästä on hyvä anekdootti siinä mielessä, että niinku mitenkä joensuulaiset puhuu, niin sitä on niinku tutkittu tosi kauan. Tosi pitkälle historiaa. Niin oikeasti liturgit on tullut siihen tulokseen niin oikeasti, että ei se ole mikään murre. Se on oikeasti määritelty kieleksi. Se on luokiteltu kieleksi. Ja se pohjautuu Aunuksen Karjalasta. No mitä tää kertoo? Siis Joensuu on ihan Aunuksesta. Ehkä kaikilla kunnioituksella Karjalaa kohtaan ei mitään, mutta Joensuu on ihan Aunuksesta. Mä kerron, tässä joku aika sitten kävin Joensuussa pyörähtämässä sen helvetimoisessa kiireessä. No lähdetään siitä liikkeelle, että joensuulaiset ja savolaiset on niin kuin hirveän lähellä niin kuin luonteeltaan toisiaan. Niin kuin, ei välttämättä kokonaisuudessaan, mutta siinä niin kuin hitaudessa. No okei, okay, savolaiset on semmoisia... Mutta ne on sen takia hitaita. Mutta joensuulaiset, ne tekee helvetin paljon. Helvetin monta asiaa samaan aikaan, mutta ei yhtään sitä asiaa, mitä niiden pitäisi tehdä. Siitä johtuu tämä niiden niinku ylenpalttinen hitaus, plus sitten, että ne on helvetin avoimia. Että saattaa sanoa sulle ihan yhtäkkiä missä vaan, ihan mitä on. Mä olin sitten Joensuussa käymässä, mä olin pankissa. Tosi nopeasti piti käydä pyörähtämässä siinä, niin sattui käymään hyvin silleen, että pääsin kassavirkailijan luokse. Siinä ei ollut ketään, ei tarvinnut jonottaa ollenkaan. Pääsin suoraan heti siihen, niin mä ajattelin, että jes, nyt hirveä kiire muutenkin. Ja rupesin sitten siitä, moi, että pitäis nopeasti yksi kuitti tulostaa sieltä ja kassavirkailijan, kuinka siellä mennyt? Mä ajattelin, kuinka? Mitäs vittua joku vesilintu tähän pankkiasiointiin liittyy? Sitten mä kaivoin sen Suomi-Joensuu-sanakirjan, että kuinka? Niin vesilintuja Joensuussa, niin kuin kuinka? Joo. Niin, ei tässä mitään, mutta mulla on hirveä kiire, että pitäis tehdä nopeasti tää tililtä, pitäis tulostaa yksi paperi, että onnistuu. Tokkisa, ja se rupeaa näppäillä siinä sitä konetta, ja yhtäkkiä se rupeaa nauramaan hirveästi, ja mä ajattelin, että sinne. Mä ajattelin, että helvetti Facebookia näppää, siellä nauraskelee kaverin kanssa. Mä ajattelin, että hei, jumala, että niinku oikeesti, nyt niinku, tässä olisi niinku kiire, että voisiko, juu, tokkisa, ja rupeaa näppäillä, oliko sitä tilinumeroja. Se rupeaa näppäillä sitten sitä tilinumeroja, siinä yhtäkkiä se puolessa välissä kesken, että tiedätkö minun, semmoinen juttu, kun nyt hirveästi ongelmia kotona, että ostin pyörän perkele, ja rupesin sinne polkemaan hittolainen hiivan pukkas.
Se vittumainen satula hankaa helvetisti niin hiivan pukkas. Ja jumalauta, se oli kyllä vittumainen hiiva. Minä lääkärissä ravannut 15 kertaa, ei auta mitään. Minä olen syönyt monta antibioottikuureja, eikä auta mitään, verkeli monen. Mä tehdään jumala oikeesti, Ritva, ei, mä haluan tietää sun hiivasta. Mä haluan yksikästä, ei tässä ruveta mitään pullaa leipoa, eikä kohontaa mitään hiivaa. Nyt niin, ihan oikeesti, kuitti ulos, kiitos. Okei, minä laitan, rupeaa nappaa. Tiedätkö, meidän Pertti siellä kotona, niin silläkin on hirveä potensiaalinen. Mä että hei, ihan oikeesti, että se kuitti. Että Joensuulla on ihan käsittämätöntä porukkaa, niin kuin, että avautuu jotenkin ihan kummallisesti, niin kuin yhtäkkiä tuntemattomalle ihmiselle, ihan jostain muusta. Ja mä kuulin siinä muun muassa, että tyttären ensimmäistä poimyydiatulehduksesta. Kuulin myös siitä että niin, naapuriritman kondyloomasta. Että niin kuin, aivan tosissaan, että niin kuin, en mä halua kuulla tällaisia juttuja. Oikeesti, Joensuulla on, että menkää helvetti itteeni. Miettikää, rauhoittukaa. Hyvä mies. Ja sit niinku ylipäätään Joensuun. Vittu! Miettikää se kaupunki. Se on kaupunki on kohta 200 vuotta vanha. Se on perustettu 1848. Onko sieltä ikinä tullut mitään hyvää Joensuusta? Ei vittu ole. Yksi ainut asia. Se et ole sinä. Sori, pahoin. Yksi ainut asia. Ismo Alanko. Mutta sekin Alangon perhe jäi siihen yhteen hyvyyteen. Siinä vaiheessa sitten Ismo Alanko jossain vaiheessa tajusi, ei vittu, mä oon Joensuusta. Siinä vaiheessa kirjoitti biisin, vittu kun vituttaa. Joo. Okei, mutta tuosta pankkijutusta vielä sen verran. Mä oon itse käyttänyt tosi pitkään samaa pankkia. Ja aika paljon tulee sitten käytöönkin pankissa töittäkin puolesta. Ja yleensä ruokatunnilla yrittää käydä nopeasti sinne pyörähtää sinne pankissa. Ja mä en tiedä, joku tää vittu joensuulaisten invaasio. Joensuussa on 75 000 asukasta noin. Ja se on 18 suurin kaupunki Suomessa. Vitu tuo sanon minä. Suomessa on mitä täällä on asukkaita? Useampi miljoona. Joku 6 miljoonaa ainakin. Sanotaan 8 miljoonaa suomalaisista on vittu joensuulaisia. Tää on oikeesti joku joensuulaisten joku saatana joku tämmönen näin. Yrittää että joensuulaisten invaasio, yrittää vallottaa koko Suomen, tehdä tästä paikasta Joensuun. Tää on ihan älytöntä. Mä menin tuonne pankkiin. Ja siellä on 3 kassaneitiä. Omaa pankkiin. 3 kassaneitiä istuu. Mä menen siihen, niin siinä on 4 ihmistä ennen mua. Mä katson, no hei, tähän menee ihan hyvin. Mä kerkeen tässä näin just ruokiksella tässä näin. Käymään tässä näin. No 30 minuuttia mennyt. Mä et ei helvetti, eihän tässä niinku oikeesti. Mä kattelin kun ne porukkani siinä, niin jokainen kassaneiti on käynyt 8 kertaa siinä kahvitunnilla. Jokainen on pitänyt 2 ruokatuntia. Ja siinä on jokaisen niinku vuoroten, ne pelaa semmoista hernepeliä niitten seuraava kassa. Niitten kylttien kanssa tälle vispaan niitä eestakaisin. 45 minuuttia menee 3 ihmiseltä, että palvelee 5 ihmistä. Eihän se nyt ole Herranjumala totta. Sit kun sä pääsit itse siihen. Sitten siellä on semmoinen, en tiedä mistä, joku semmoinen gerbiilin näkään. Mä moi! Niin, anteeksi, mitä? Anteeksi, puhutko ääneen? Mikä ihme, että Jumala on tommosia gerbiilejä laittaa niin asiakaspalvelun ammattiin, Herra Jumala. Eihän se nyt ole ihan oikeasti niin totta. Oot sä Joensuusta? Mut sit mä pääsin siinä samalla miettimään, että ei helvetti, että miten se tyttö oli niin tutun näköinen. Sitten kun mä lähdin sieltä pois sieltä pankista, mä muistin, että hei, se on mun kaverin pikkusisko muuten, mutta niiden sukunimi on Joensuu. ei mitään järkeä. Vitu joensuulaista, vitu Joensuu, anteeksi. Jonot on todella... Tiedättekö kauppaan kun menette? Joka kerta kun menette sinne kauppaan, se on 7 kassaa, jossa on helvetin pitkä jono ja 1 kassa, missä on vähemmän jono. Totta kai, mäkin olen niin akuankantuurilla varustettu kaveri. Totta kai mä valitsen sen lyhimmän jonon ja pauttelen sinne hetken aikaa heksille, että pääsipä. Sitten se totuus valkenee. Ei mene kuin tunti 45 minuuttia, niin silloin se valkenee se totuus. Siellä on vittu joensuulainen kassaneiti. Jumalauta, ja ne kaikki muut jonot siitä, niin... No, ne on vetänyt ja siis niinku puolet niistä kassaneidistäkin on päässyt pois töistä ja aloittanut seuraavan vuoronkin ennen kuin meikäläinen pääsee maksamaan ne ostokset siinä. Mutta ei tässä vielä kaikki. Siinä saattaa olla kuitenkin se raidi siinä kassalla justiin ennen minua.
Joensuun mummo tullut käymään Jyväskylässä kaupassa. Justi kun se on Joensuusta lähtenyt. Miepä laitan nuo muuten heunnuna elämänsäästöt tiellä näitä on penninkolikoita vaikka kuinka paljon niin kantaa ne mukanaan ja sitten kun se pääsee siinä kassalle. Kaikki hommat on hoidettu näin siinä. Se rupeaa siinä vaiheessa laskemaan sieltä repusta. Yksi penni, kaksi penniä. Kun mä tiedän, muuten meidän vilholla siellä kotona. Kun... Näin se Joensuu. Ja sit on niinku, no tästä kassakäyttäytymistä ylipäätään muutenkin. Mäkin tein yökerho hommia jonkun verran. Ja se on niinku aivan käsittämätöntä, minkään ihmiset itseenne. Kun te tuutte siihen kassa, te tilaatte siinä vaikka 12 juomaa. Ja siinä vaiheessa, kun sparmikko on tehnyt ne juomat teille ja laittaa ne rahat, tai antaa ne juomat siinä ja sanoo, että se on tämän verran. 42,50. Mä maksan sulle 15 euroa. Hei, ei tää oo mikään vitu huutopanda. Et niinku ihan oikeesti. Et nyt tän verran rahaa. No, mä en sulle 17. Vittu, jos sä oot huutokauppaa, niin me tonne nettiin. Ei täällä niinku, tää maksaa tän verran. Tää on käsittänyt. Mut nyt tässä vitutuksessa niinku oikeesti pyydetään, niin... Vitutuksesta... Mainokset vituttaa! Telkkari, vittu se on paska! Mainokset telkkarissa! Ei mitään hyvää, ei ikinä mitään hyvää. Fairi-mainos. Se on 60-luvulta asti ollut Suomessa Fairi. Ja joka vuosi tulee uusi Fairi-mainos, et nyt entistä parempi. Vittu mitä paskaa ne on myynyt 20 vuotta sitten! Jos on 40 vuotta parannettu sitä, niin se on vettä. Ja sitten Saari on, että meidän äidit. Ja kyllä niin siihen voisi niin vaan vetää sille yksin, että Saari on vittuun ja meidän äitiä vituttaa teidänkin äiti. Kiitoksia.